tämä sadekeppi. Se on aivan oikea soitin, mutta Jannikin on aivan oikea muusikko. Hän on päässyt soittamaan Big Bobbyin. Annetaan Sanille, Jannille oikein sääliakoille. Jannikko lähtee liikkeelle Jannukkatalossa, missä hän nykyään asuu, niin hän ottaa aina iltaisin sadekepin mukaan. Kyllä. Tämä on hiljainen soitin. Kuunnelkaa. Keskittykää. Tämä on taide. Arki. Kuunnelkaa, Jaani!